Tarhamehiläinen Apis mellifera on yksi tärkeimmistä pölyttäjistämme. Se lentää kukasta kukkaan ja kerää mettää siitepölyä. Samalla se varmistaa, että muun muassa omenapuut, mansikat, ripspellot ja pensasmustikat tuottavat satoa. Yksi mehiläisyhdyskunta voi pölyttää miljoonia kukkia päivässä. Pölytys lisää satoa ja parantaa hedelmien laatua. Ilman mehiläisiä monet viljelykasvit eivät tuottaisi lainkaan hedelmää. Tarhamehiläinen valmistaa hunajaa, luonnon omaa makeaa kultaa. Hunaja syntyy mettä keräämällä, haihduttamalla ja varastoimalla kennoihin. Yksi mehiläinen tuottaa elinaikanaan noin teelusikallisen hunajaa. Hunaja sisältää antioksidantteja, entsyymejä ja luonnollista energiaa. Mehiläisvaha, siitepöly ja propolis ovat myös arvokkaita tuotteita. Tarhamehiläiset elävät yhdyskunnissa, joissa jokaisella on oma tehtävänsä. Kuningatar munii jopa 2000 munaa päivässä. Työläiset, naaraat, hoitavat pesää, keräävät ravintoa ja puolustavat yhdyskuntaa. Kuhnurit, koiraat, osallistuvat paritteluun, mutta eivät tee työtä. Yhdyskunta toimii kuin yksi suuri organismi. Yhteistyö, viestintä ja työnjako ovat huippuluokkaa. Tarhamehiläinen ei ole vain hyötyeläin. Se on osa ekosysteemiä. Sen läsnäolo kertoo luonnon tilasta ja sen hyvinvointi heijastuu koko ympäristöön. Mehiläisten väheneminen on merkki ympäristöongelmista. Luonnon monimuotoisuus tukee mehiläisten terveyttä. Mehiläistarhaus on osa kestävää maataloutta ja luonnonhoitoa.